Plantaarifaskiitti johtuu yleensä jalkapohjan sidekudoksen ärsytyksestä ja tulehduksesta. Hyvä uutinen on, että tähän turhauttavaan päivittäiseen vaivaan on nyt yllättävän helppo, toimiva ratkaisu. Plantaarifaskiitissa yleensä sidekudos, eli kantapäästä jalan etuosaan kulkeva paksu kaistale, kokee liiallista kuormitusta. Se ärtyy ja tulehtuu. Koet luultavasti kipua kantapäässä, käveleminen voi olla vaikeaa ja tulehduksen vuoksi jalkasi voi olla turvonnut. Kipu kuitenkin helpottaa, kun jalkasi saa oikeanlaisen tuen. Lihakset pääsevät lepäämään ja tulehdus pääsee purkautumaan. Tämän vuoksi oikeanlaiset kengät tai tukipohjalliset voivat helpottaa oloasi jo muutamassa päivässä. Valitettavasti kengät tai pohjalliset eivät sovi aina ratkaisuksi. Rasitat jalkojasi myös sisätiloissa, eivätkä nämä ratkaisut ole tähän käytännöllisiä. Mikä siis avuksi? Jos alkuperäistä plantaarifaskiittia ei hoideta asianmukaisesti, oireet voivat pahentua ja tila voi kroonistua. Jalkasi ovat jo nyt kuin tulessa. Liikkuminen on hankalaa. Olet jopa joutunut perumaan suunnitelmiasi, koska jalat eivät yksinkertaisesti kanna. Varsinkin aamut ovat vaikeita. Mielesi voi täyttää vellova ahdistuneisuus ja epävarmuus tulevasta. Onneksesi vaivaasi on löytynyt ratkaisu. Ratkaisu, joka sekä tukee jalkaasi että lievittää tulehdusta. Ratkaisu, jota voit käyttää niin sisällä kuin ulkonakin. Tapaa SoothSock. Uudenlainen kompressiosukka, joka ei hyödynnä yhtä tai kahta kompressioaluetta, vaan 5. SoothSock tarjoaa hellän, mutta tehokkaan paineen ja tuen jalkapohjan kaarelle. Tämä voi auttaa vähentämään jalkapohjan sidekudoksen rasitusta ja kireyttä, mikä on yksi plantaarifaskiitin keskeisiä syitä. Tuki jalkapohjan kaarelle voi myös parantaa jalkaterän vakautta, tehden kävelystä helpompaa. SoothSock puristaa lempeästi jalkapohjaa ja säärtäsi. Se edistää parempaa verenkiertoa, mikä voi auttaa vähentämään turvotusta ja tulehdusta. Vedä SoothSock jalkaasi heti herättyäsi ja huomaat nopeasti, kuinka aamusi ovat taas helpompia. Aidot Norellien SoothSock-sukat eroavat tavallisista kompressiosukista ja kopioista 5 alueen kompressiolla ja ykkösluokan materiaaleilla tehden niistä tehokkaat, mukavat ja konepestävät. SoothSock-sukat ovat vallanneet suomalaisten sydämet. Jos niitä on vielä saatavilla, voit tilata omasi tänään tarjoushinnalla ja ilmaisella toimituksella. Jos tilaat 4 paria, saat 5. tänään ilmaiseksi. Paina lue lisää nappulaa nyt hyödyntääksesi rajatun ajan tarjouksen.